Sori, että on myöhässä. Mitäs nyt? Mikä sulla on siellä? Mä päätin kerrankin hankkia sulle joululahjan. Pate, sä et oo koskaan ostanut mulle mitään lahjaa. Voi tänään on onnenpäivä. Mutta se pitää vasta avata jouluaattona. Miten minä malta odottaa? Pidän sinua silmällä. Oi, oi, oi. Siellä voi olla vaikka uusi TV, grilli tai vaikka megafoni.